Netti on nyt täynnä puhetta Leaving Neverland-dokumenttielokuvasta, jossa kaksi miestä kertoo, että edesmennyt pop-tähti Michael Jackson olisi käyttänyt heitä hyväksi miesten ollessa vasta lapsia. Ja siksi mä ajattelin, että mä teen tästä tällä kertaa tällaisen videokolumnin, jossa mä pohdin sitä, että miksi näihin ulostuloihin on niin vaikea suhtautua, kun kyseessä on Michael Jackson. Ja mä luulen, että tämä vaikeilu johtuu siitä, että mä reagoin tuohon dokumenttiin kolmessa roolissa, jotka on vähän ristiriidassa keskenään. Ensin ihan vaan ihmisenä, myös esimerkiksi toimittajana, mutta nyt tähän niin, että aloitetaan 5-vuotiaasta fanista nimeltä Matti. Täällä mulla on siltä kesältä, kun Jackson kuoli, Time-lehden erikoisnumero. Meillä oli kotona aina tosi paljon musiikkia, mutta 90-luvulla Jackson oli mulle ihan ykkönen. Ja tää History-tuplalevy on ehkä se, mitä mä eniten silloin kulutin. Tästä näyttää sitä, että isä on laminoinut tän, ettei tää kuluisi käytössä liikaa. Kuvaavaa on myös se, että mun lapsena tekemisen dinosaurus-elokuvissa soundtrackina on pelkästään Michael Jacksonin musiikkia joka kerta. Ja luonnollisesti tällaisessa kohtauksessa, jos kaikki tulee syödyiksi, soi Smile. Me yritetään tässä vaan niinku selittää, miten iso se star power oli. Et esimerkiksi kun näissä kuvissa se komentaa jotain sotilaita, niin en mä 5-vuotiaana tajunnut, että tää on vaan showta. Mulla on itse asiassa sellainen muistikuva, että mä ajattelin silloin 5-vuotiaana, että joo, että taikuutta ei ole olemassa. Paitsi, että Michael Jackson osaa muuttua panteriksi tai nousta hiekkapyörteestä esiin, niin kuin mun suosikki musavideossa Remember the Time. Nyt kun mä katon tota dokumenttia, niin se saa liikkeelle toisen roolin, joka muuttuu paljon voimakkaammaksi. Ja se rooli on se, että mä oon ihan vaan ihminen, joka tässä kuulee järkyttävän tarinan toiselta ihmiseltä. Tuo Leaving Neverland on 4-tuntinen haastatteludokumentti, jonka voima perustuu näiden kahden miehen kertomusten yksityiskohtaisuuteen. Et vaikka sitä tietää, että ihmiset tapahtuu joka päivä ihan kamalia asioita ja Jacksonistakin on kerrottu näitä juttuja aiemmin, niin toi dokkari saa sen tuntumaan sellaiselta intiimiltä tilanteelta, missä joku ihminen kertoo sulle todella herkän asian ja sitten se herättää halun auttaa. Ja jotenkin erityisesti kun viime vuosina on puhuttu paljon avoimemmin seksuaalisesta häirinnästä, niin tohon myös reagoi nyt jotenkin paljon vahvemmin. Itselleni erityisen voimakkaan tuosta kattomiskokemuksesta tekee se, että tämä kuuntelijan rooli alkaa ottaa tilaa suhteessa tähän fani-identiteettiin. Samalla kun voi pahoin, niin tulee sellainen ristiriitainen olo siitä, että en haluaisi päästä irti siitä ajatuksesta, mikä mulla on Jacksonista silloin 90-luvulla ollut. Niin kuin monet varmasti tietää, Jacksonia on ihan hänen eläessäänkin syytetty lasten seksuaalisesta hyväksikäytöstä oikeudessa asti, jossa näyttö ei ole koskaan riittänyt ja hän siis kuoli lain edessä syyttömäksi katsottuna. Ne dokkarin päähenkilöt on itse ollut todistamassa näissä vanhoissa oikeudenkäynneissä, että Jackson ei ole ainakaan heille koskaan tehnyt mitään tällaista. Ja nyt he siis kertovat, että he ovat tollon valehdelleet. Itse asiassa samalla kun mä kuvaan tätä videoa, niin tämä elokuva pyörii suorana TV2:lla. Ja mä voin sanoa, että täällä Twitterin puolella tämä keskustelu käy todella vilkkaana. Täällä fanit kyselee, että miksi tästä elokuvasta puuttuu tämä tai tämä yksityiskohta. Miksi toi sanoi nyt noin, kun se on aiemmin sanonut näin. Mä en muista, että mä olisin nähnyt tällaista silloin, kun vaikka jotain Hollywood-näyttelijöitä on syytetty seksuaalisesta häirinnästä. Mä oon herännyt tunti sitten, mutta mä en ole vielä noussut sängystä, koska mä jäin tähän lukemaan tästä 2000 viestin ketjua Vauvafoorumilta Leaving Neverlandista. Niin hardcore-fanit on ihan todella raivona tästä, että Lontoossa on joku joukkorahoitettu kampanja, että bussien kyljissä on mainoksia siitä, että nämä miehet on valehtelijoita ja Ranskassa jotkut fanit on haastanut noin miehet oikeuteen siitä, että ne pilaa tämän artistin perinnön. Mä haluaisin puhua jonkun fanitusilmiöitä tuntevan kanssa siitä, mistä tällainen reaktio syntyy. Mä kutsun siis toimistolle käymään tämän tyypin, fanikulttuurin tutkija Janne Poikolaisen, jonka olin aiemmin bongannut fanittamista koskevista haastatteluista. Ensinnäkin Michael Jackson on tähtenä omaa luokkaansa. Tällainen niin kuin fanien aktiivisuus ei ole täysin poikkeuksellista. Eivätkä niin kuin ennenkään ole arkailleet ikään kuin puuttua julkiseen keskusteluun silloin, kun he katsovat, että heidän idoleitaan tai faniuden kohteitaan kohdellaan jollain tapaa väärin. Luuletko, että olisiko sillä jotain tekemistä kanssa, että aika monet, jotka on pitkään ollut faneja, muistaa tosi elävästi vielä sen esimerkiksi sen 2005 oikeudenkäynnin? Joo, varmasti se tässä taustalla vaikuttaa ja tässä tietyllä tapaa asettuu nyt vastakkain se silloinen oikeudenkäynti ja nyt tämä niin kuin dokumentti, joka kaikessa koskettavuudessaan kuvaa tätä ilmiötä kuitenkin vain sen toisen osapuolen näkökulmasta. Aika monet varmaan tässä kohtaa niin kuin miettii sitä, että nyt kun nämä tällaiset uudet syytökset on kuultu, jos ei halua hyökätä niitä vastaan, voiko sitä Michael Jacksonin musiikkia sitten enää kuunnella? Laitanko mä tämän niin kuin pois kokonaan? Tämä on semmoinen tilanne, johon varmasti fanit aika usein itse asiassa
päätyvät ikään kuin punnitsemaan sitä, että minkälaisen arvon siinä faniudessaan antaa musiikille ja minkälaisen arvon taas sitten tälle muusikolle tai yksityishenkilölle siellä musiikin takana. Ja tähän ei varmasti ole mitään semmoista niin kuin yleispätevää ratkaisua tai neuvoa kenelläkään antaa. Et se on semmoinen eettinen ja moraalinen kysymys ja pulma, jonka jokainen fani joutuu itse sitten ratkaisemaan. Ja ikään kuin mulla ei olisi tarpeeksi ristiriitaiset olotilat, niin mulla on myös kolmas rooli, joka liittyy nimenomaan tästä asiasta videon tekemiseen. Samalla kun mä oon lapsena ollut se fani, ja samalla kun mä nyt oon se ihminen, joka haluaisi, että uhrit kaikkialla tulee kuuluiksi, mä oon myös toimittaja, joka taiteilee tässä nyt vähän nuoralla. Tuossa rikosuutisoinnissa on nimittäin tapana, että ennen kuin tuomio on annettu, niin puhutaan aina epäilyistä tai puhutaan syytteistä. Journalistin ohjeissa sanotaan jotenkin näin, että oikeudenkäynnin aikana ei pidä ennakolta ottaa kantaa syyllisyyteen. Jacksonia itseään hän ei voida enää oikeuteen kutsua, koska hän on kuollut. Tämän rikostuomiokysymyksen ulkopuolella tosin samalla tavalla kuin tämä dokumentti laittaa liikkeelle nämä mun kolme roolia. Se laittaa liikkeelle sen, että miten maailma suhtautuu Jacksonin kulttuuriseen perintöön, joka ajan kanssa asettuu taas johonkin uuteen asentoon. Mutta miten mä siis ratkaisen nämä mun kolmen roolin ristiriidat? Siinä mun fani-identiteetissä mä ehkä ajattelen nyt, että sitä suhdetta Jacksonin työhön ja niihin vanhoihin biiseihin ja niiden vaikutuksiin ei välttämättä tarvii kokonaan unohtaa. Ja jos mä joku päivä haluaisinkin, niin enhän mä edes vois pyyhkiä sitä pois noilta Dino-videoilta. Tästä toimittaja-identiteetistä en tässä sanoisi muuta kuin, että siihen lain edessä syyllisyyteen tai syyttömyyteen en ottaisi tämän perusteella kantaa. Ja sitten vielä sen empaattisen roolin osalta pitää sanoa, että kaikki tämä, mitä mä oon puhunut mun suhteessa jonkin musiikkiin tai dokumenttiin, on ihan yhdentekevää sen rinnalla, että me opitaan käsittelemään niitä niin kuin nyt tapahtuvia kamalia asioita ja estämään niitä ja auttamaan niiden uhreja. Ja lopuksi pitää vielä sanoa, että jos tämän aiheen kohtaaminen uutisissa tai tuossa dokumentissa tai muuten vaan aiheuttaa tarpeen keskustella, niin tuossa alhaalla videon kuvauksessa on yhteystietoja ja linkkejä, puhelinnumeroita, jotka voi olla avuksi.